Minne ollaan menossa? Sä et osaa puhua. Kenen synttärit on tänään? Minun. Ja mihin me mennään? Särkänniemeen. Joo, synttärimatka Särkänniemeen. Ja kato kuka on Suomessa. Kato miten kivaa Heidillä on Suomessa. Heidillä on niin kivaa, tykkää näin paljon Suomesta. Noniin, lähdetään. I like the way I'm feeling. Can't touch this feeling. Mikä fiilis, Heidi? Huono. Miksi? Water. Yay! Isabella halusi heti ekana tulla tähän vesilaitteeseen. Heidiä vähän pelottaa tää tilanne. Tommosella tää lähtee. Heidi valmiina. Daniela. Isabella. I don't like it when it's going back first. Whoa! Where are you, Heidi? Oh my god, so it starts. Oh my god. Oh. Don't drop your phone. I said it. Isabella. Start. It's so blue. Yeah. Oh, look at that. Toi Viking oli mun mielestä ihan Viking. Semmonen rauhallinen kiva laite. Tykkäsittekö te Vikingista? Yeah. Mitä tapahtui Heidille siis? Mä en nähnyt. Eiks Heidi tykännyt siitä? Kaikki oli hyvin. Ennen. 10 out of 10. Mitä? 10 out of 10 experience. Paitsi. A few moments ago. End of flashback. Valmiina? Valmiina? Näille paljon kutsuja synttäreille. Like, get one from there now. It's gonna work. I can keep up. You're tired already from pedaling? Look at that serious pedaler. Wow. Wow. Heidi ja Isabella tuolla takana. Siellä ne on. Toi oli kyllä pelottava. Vähän itkettää. I would actually go again. It was fun, but I didn't open my eyes because I was too scared. So you'd go again? Would you go again? Yeah, I would go again actually. Maybe I would try to open my eyes. The only I remember Heidi eating a bug in the other roller coaster, so I was screaming, but then I shut my mouth because I was like,
Don't want that too. Tuossa X:ssä mä pidin tosta niin kovasti kiinni, että mun kädet sattuu tosi paljon just nyt. Se oli kyllä aika pelottava. Kerran riitti mulle. Eikö se ollut kiva? Oli joo. Siis varmaan kerran riitti, mut sit se oli kyllä ihan hyvä. Joo, mun kädet Hyvät oikeesti maisemat. käsiin sattuu. Mulla oli silmät kiinni koko ajan melkein. Mä en maisemia paljon nähnyt. Mä näin ne kaikki. Kasvot ensin. Hui. Mikä on ollut paras laite tähän mennessä? Jaa. Nyt pitää hetki miettiä. Daniela mieti nyt etukäteen. Ehkä toi. Mikä toi? Niinku toi punainen. Hype. Ja mikä oli epämieluisin laite? Onko se helpompi vastata? Mä en tykännyt tästä hirveesti. Tästä lentojutusta. Niin. Minkä takia? Se vei liian nopeesti ja sit se tärisi liikaa. Joo. No entä mistä sä tykkäät eniten? No silleen loppujen lopuksi se viikinkilaiva oli ihan ok. Vaikka kun sä olit siinä oli aika pelottava. Mut silleen jälkikäteen oli ihan kiva. Joo, toi oli oikeesti mun suosikki, toi oli tosi hyvä. Jopa Heidikin tykkäs siitä. Kaikki tykkäs. Oli hyvä laite lopettaa meidän huvipuisto. 10 out of 10. Wow. 10 out of 10 minus the first drop. No, but that because and then because it goes straight into like the loop. Well, yeah, but it's not so bad because it doesn't go like this. It goes like, you know. I don't like the ones where they just drop. It was like awesome. it eases you into it. I love it. I'm 27 now as well. Joo, Isabella täytti 27 vuotta. Woo! 27. Yeah. Mun lemppari. Sika. Oh! Eikä toi on niin iso. Söpö. Elää elämää täysillä. Manta ja Max. Eikä ihania. Kato, toi toinen syö tuolla. Röh. Oh, why does it remind me of Sydney? The enthusiasm for food or water or whatever. Sydney in the morning. Sydney in the morning. Sydney at dinner time. It's a bit of a feisty horse. Whoa, down, boy. Do I look like a boy? No. I would just, if you have your hat on, then you'll look more like a boy. Well, hi there. Hi there. What's your name? We are going down on the creek for some good old fishing. Yeah, you hope to catch a big bass today. And some rainbow trout. You know, it's rainbow trout season. Yeah. We've been following the bear signs. You got your bait with you? We got our bait. We got larvae. We got good old big worms.